Vaari, mikä tää on? Tämä onkin mainio tarina. Energia-asiat ei silloin olleet Vaarin mielessä, mutta kaverit ilmoittivat minut Vattenfallin energiaperhekilpailuun. Mä opin käyttämään energiaa viisaammin. Tää on jännä. SmartPlug oli ensimmäisiä älypistorasioita, joita ohjattiin älypuhelimella. Seurattiin sähkönkulutusta ja napsautettiin vaikka kahvinkeitin päälle. Pikkuhiljaa mä ymmärsin käyttää energiaa vaan sen verran, kun tarvitsin. Lämpöpumppu Vaarilla oli ja aloin uskoa aurinkosähköönkin. Nyt onkin säästänyt jo paljon energiaa ja samalla ympäristöä. Ja kuule, meitä energiaviksuja oli aina vain enemmän. Vaari, sähän oot tossa. Niinpä pienistä jutuista kasvoi iso muutos, josta me kaikki saadaan nyt nauttia. Tule mukaan tekemään energiafiksumpaa tulevaisuutta. Hae nyt Vattenfallin energiaperhekilpailuun.